sunnuntai aamu. Kello on 8:30. Ja missäs muualla sitä ollaan kuin menossa järven jäälle. Tästä lähdetään pelille ja siinä mulla on pulukassa vehkeet mukaan. Kaero, reppua, jakkarata. Siinä ne kulukettuu mukana. Vetelee tuota perässä ja emännällä on aato. Mennään töihin, niin minäpä lähden sitten pilikille jalan tuosta. Ei siinä mitään. Siinä käveleks sitten jonkun matkaa tuonne ja vie sitten tuonne sitten tuonne niemen taas. Tuossa kun on nyt viime päivänä lukenut noita kommentteja ja ihmettelyjä, sillä ihmetellään hirveästi, että miten niitä lumita tätä öisin ja näin poispäin, niin. Ja pitäis kuulumaan jo paikkoa vaihtoa ja LV-hi hommia mittareita pitäis lukkea, niin se on nyt semmonen homma vaan näille ihmisille, jotka ihmettelee ne lumityöttehän sillä, kun sitä lunta tullu, se on näin yksinkertaista. Että ja se on monessa firmassa, niin kun se on siinä lumeessa nimenomaan talvensa aikaa sen rahaa kiinni, mistä se tullu, niin totta kai. Lunta kun sattaa, niin silloin lähetetään lumityöhön ja sinne lähetetään yöllä. Teikka, että sinä nyt mitään ihmeellistä on, jos sinä harjoitteluaikana teet yöllä töitä. Tai lumitöitä. Yöllä tehdään töitä. Päivä tuossa levättää ja tuossa lähettää yöllä, jos on tarvis. Ehkä tuossa ihan normaali juttu. Ja sinne lähtee joka ukko firmasta. Ei sillä ei ole mitään merkitystä siellä, että ootko sinä erikoistunut vaikka nyt LVI-puolella, että mihin kaikki lähtee sinne kentälle. Ja näin poispäin. Sehän on nimenomaan harjoittelu tämmönen, niin siinähän opittaa sinne alalle ja mitä se on ja kellekä se ei käy, ketkä ei halua. Tuollakin missä minä olen, niin siellä on paljon niitä ollut, että vaikka niinkin yksinkertainen asia kuin lumeen kollominen. Mutta sitä kun kolataan sitten se 10 tuntia, niin se jää monelta tekemättä. Ja sielläkin on tuollakin missä minä olen, niin monenlaista ollut ja sitten kun on lähtö tullut, niin puhelimet on kiinni ja ei vastata ja kaikkea muuta, niin lopputulos on sitten aina se, että silloin näytetään ovu, että lähdepä tuosta kävelemään. Se ei ole mistään muusta kiinni kuin asenteista. Jos asenteet on semmosia ja valaammin sitä, ei, enhän minä nyt yöllä voi ja ei ja näin, niin ei silloin saa töitä ikinä. Niin yksinkertainen juttu, kun lumeen kollas, niin harvalle se vaan tuntuu maistuva. Että sitä on ihmetellyt, että no minkä takia siihen pitää harjoitella. No eihän siihen harjoitellakaan, mutta siihen harjoitellaan, että mitä se työ on. Mitä se sisältää. Eihän kollasta tarvitse kenenkään, jokkan he osaa työntää kolloa. Mutta siitä huolimatta, vaikka se on niin vitun yksinkertainen asia, niin harva siihen lähtee. Eihän silloin, jos piipitettää joka asiasta, alkaa piipittäminen ja tämmönen valittaminen, niin silloin on ainut vaihtoehto, että firmasta näytetään ovo. Ja jos minä olisin pomo jossain tuommoisessa paikassa ja lumitöihin olisi lähtenyt, jos sillä yksi kerran rupesi vinisemmin, niin minä sanon, että panoppa vittu. Täälläpä sitä olla ja siellä on tukikohta. Siellä on. Ootto onkin siellä. Tuossa mennään nyt narvo siinä, antaa sitten löysseen se on tuosta. Niin. Kala kun tullaan, niin lähtee vetämään. Rapaattaa sitä ylös. Heti saan säreen tuosta, niin heti laitan siihen yhden. Ensimmäisen ootto tuommoisen. Urkele! 3 kilon ahve. 3 kilon ahve. Kiertänyt. Minä olen helvetistä asti tullut ja tuota rantoa pitkin ja tuosta niemenkäreistä ja minä olen varmaan semmosen tuossa matkalla 20 reikkiä joten niin tänne piensin sitten on tässä tämmösen pikku tuossa on tämmönen pikku pookoma vaan mikä vitun saari on kun ei tuo saari on mutta niin tästä saa postaa ensimmäiset niinku ahvenet jotta säreen paskoja on tullut tuossa nyt on ihan hyvä kokoinen kyllä tuokin mennä mutta tästä tulee ensimmäiset ahvenet. Pitää vielä tähän ympärille pommittaa reikiä ja katso
siitä saisi enemmän noita ahvenia. Mutta ei oo oikein tuolta matkalta, niin ei sitä tullu jotain. Kyllä siinä koettelua ollut, mutta no mitä jos säreinkyrkiä vittu. Ja Otto onkeen, en pitänyt kuin tuolla, kun en oo jaksanut, kun mä oon koko ajan eteenpäin tullut niistä jätteet taaksepäin niitä eteen. No tuossa. Aikakin juoksu alkaahan tuo kello olla jo puolen päivän jo. Mennään aika niin pirun nopeasti tiellä pyrikillä. Ja. Mutta tässä heti kun koko päivän nyt on tuossa tullut, niin kaksi ahventa sai tuosta, niin heti tuli semmonen vaikka iloinen mieli. Vielä on taas vieralli käynnissä. Sieltä tullu. Sieltä sitä tullaan. 500 ajetaan. Ja tästä kun katsoin, niin tästä lähtee niin minun kotitie. Ja tuossa on se järvi, missä minä nyt kävin. Niin ei sinne pitkä matka oo. Nyt tuosta 500-600 metriä minun kotto on tuonne järvelle. Imurointi hommissa täällä olla. Tämä se on hyvä tämä keskuspölyimu. Ei mitään muuta kuin letkurätkästä anna seinneen kiinni. Imuroija ja se on siinä. Joo. Laitetaanpa sitä vähän puita sitten ja puita laitetaan tuohon ja pistetään saunalämpiä. Siitä se kiuas lähtee pöhisemmään. Ja sitten saa illalla ilta saanan tuossa ja vähän rentoutua ja kalaresuja ja lääkkejä. Näin ikkästi. Muutama ahven tuli pääsi ahvenet sitten takaisin avantoon kasvamaan, että ei kehtoo muutama tai ottoa vielä. Sitten kun ruppaa semmonen 20-30, sitten kun yli parikymmentä tai 30 ahventa tulla, niin sitten otetaan paitin kalat vasta. Kyllä se siitä pikkuhiljaa, kun laittaa löytämään paikkoja, niin päästään vielä ahventen matkaan.